Kukkosen Lasse Oulun Kärpistä terve. Parasta meidän joukkueessa ja Oulussa on yhteisöllisyys. Se, että me tehdään yhdessä asioita ja hyväksytään kaikki semmosina kuin ne on. Meillä on tullut paljon ihmisiä, ketkä tarvii turvaa ja apua. Pidetään yhdessä huoli, että he pääsevät elämän alkuun täällä pohjoisessa Oulussa. Kukin voi auttaa omalla tavallaan ja tyylillä, keinoja monia eri. Every day Afghanistan hit Syrian and Iraqi. Every day.